Terve kaikille, se on Jere ja nyt pelataan NHL 18 peliä, joka on uusi ja on tullut tänä vuonna. Ja siis täällä on kaikenlaisia tämmösiä pelimuotoja ja kannattaa ihmeessä ostaa, jos teillä ei tätä vielä oo ja tykkäätte hirveästi lätkästä ja silleen. Ja tällä kertaa mä esittelen mun tiimin. Ja mä oon aika paljon nyt pelannut tätä NHL, koska NHL on semmonen peli, mitä mä oon aina tykännyt pelata. Vaikka joskus mä pelasin enemmän FIFAa, mut nykyään mä pelaan paljon enemmän tota NRI, koska siinä on niinku suomalaiset ainakin osaa pelata sitä. Ja niin, Suomelle toi jalkapallo ei oo hirveen semmonen tunnettu laji. Mutta mennä kattoo itse joukkue. Siinä Jonathan Toews, tai miten se lausutaan. Ja siis tuo on yksi kalleimmista pelaajista, mitä mä oon tällä hetkellä ostanut. Oliko se joku yli 7 000, mut se oli aika halvalla hinnalla. Ja sit Kuznetsov oli todella hyvä. Ja sitten on Claude Giroux. Siinä on näitä muitakin. Eli tässä todella hyvä pelaaja, vaikka onkin aika pieni. Mut se on hyvä, että se on kuitenkin nopea myös. Sitten Jack Aisel ja sitten Bai Fuglien, maailman parhain taklaaja, mutta on Jarakin yhtä hyvä, Chris Letangia ja kaikkeet. On täällä nyt kovia pelaajia, sitten Pekkarinen ja Crawford, eli todella hyvä yhdistelmä ja vielä erikoiskortteina molemmat. Eli siinä on Corey Craffordia ja siis todella hyvä veska ja Pekkarinnekin on todella hyvä sitten vaihtoveska, että jos tulee vaikka jotain juttuja, että esimerkiksi Crawford ei voi pelaa, jos ei vaikka sopimukset riitä. Ja sit siinä on Fleury myös tilalla ja sitten jotain muita vähän semmosia, mitkä ei ole hirveän hyviä. Pitäis varmaan hommaa vielä lisää noita varaveskoja sille ihan muuten vaan, että jos tulee semmonen konkurssi, että loppuu kokonaan rahat ja sopimukset. En mä luule, että tapahtuu silleen. Mut tää oli varmaan tämmönen video tällä kertaa. Pahoittelen, jos tää oli vähän liian lyhyt teidän mielestä. Mutta tykätkää, jos haluatte lisää näitä NHL-videoita. Mutta en kuitenkaan pakota. Ja tilaa kanava, jos et oo tilannut. Paina kellonappia ja tarkista, että se on niin kuin siinä. Ja morjens!